Joo, tässä olisi tämmöinen unboxaaminen. Eli mulle tuli tuossa maanantaina postissa vihdoinkin tämä, mitä mä oon jo tovin odotellutkin. Elikkä Magic Keyboard iPadiin. Mullahan on iPad Pro itselläni jo valmiiksi ja siinä on smart keyboardi, mutta mä halusin tämän, että voin niinku tehdä koulujuttuja vähän niinku paremmin, ja tää korvaa samalla osittain MacBook Airin. Eli tästä lähtee, katsotaan millainen tää on. Sieltä tuli tossa itse paketti, ihan simppeli. Sitten täältä lähtee nämä etiketit. Tommoisen Lodiju. Ne on pois tieltä. Sama toi. Ja tää on niinku... Jaha. Tänne on niinku välilaittuvia tämmönen, joka sisältää kaiken näköistä tilpehööriä. Ei tarvita mitään ohjeita. Osataan kyllä käyttää ihan hyvin. Elikkä tää on niinku tässä. Itsessään tossa on toi. Tuossa on toi. Ottakas nyt vähän. Tuossa on toi hiiri. Sitten tätä saa käännetty. Tuohon pannaan toi iPad key. Tossa näkyy. Siinä on ylimääräinen USB. Joo. Noin. Sitten pien vertailu. Elikkä tässä on tää smart keyboard tässä vieressä. Ja siinä on pelkkä näppäimistö. Ja kaksi asentoa noin. Mutta ei mitään latauspaikkoja, ei mitään. Niin kuin näkyy. Ja sitten tähän lähtee näin tästä. Tämä iPad Pro 2020. No, kokeillaan, miten tää verkki. Liitetään toi tohon. Noin. Kato perhana. Siinä on hiiri. Tosta voidaan valita vaikka... Katsotaas, miten tää toimii yleensä. Harmaa, et aavistustakaan. Kato, noin. Tosta linkataan vaikka... Toi Iltalehti auki. Noni. Tosta vaikka toi. Aika catchy. Sitten mulla on tietenkin tämä kynä tässä. Nyt on hyvä. Tosta voi mikro USB vai mikä hitto sen tonkaan, niin ladata normaalisti tablettiin. Ja samalla vai tonne vaikka iskee ulkoisen muistin kiinni. Ja se on niinku siinä. Eli periaatteessa tämä korvaa MacBook Airin ihan niinku tämän hiiren kanssa. Eipä sii. Se oli sii se unboxaus. Kiitos.